kiesi ohi poliisi. Valvottu punakseksi kytät ajoo viereis. Työnnäkin mieleen kun multa tullu mieleen. Valvottu vihreis, popat jatkaa maakkaa. Eemistö kokkaa, se vispaaste vakkaa. Työ menee tyhmäks, passa lopa komia. Työ simppeli rumpali, soita pelkää tomia. On se kyllä komia ja on se kyllä nätti. On niinhän me oltiin kunnes tyrapassi jätti. Eemistö on rosvo, Eemistö on kriminaali. Herkko tosi lyytukko. Minikaali herkolla, Eemistöllä on iso pää. Ilmastonmuutos on totta, ennen oli iso jää. Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka täällä käskee? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka täällä käskee? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka täällä käskee? Kuka käskee? Mitä se meni? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka täällä käskee? ST tuklaa, mut sä voit kutsua palokunnas. Töösylki luostarissa palotalo nunna. On se kyllä kuuma, on se kyllä kuuli. Mut Jyrabaksi jätti, papatistöön alahuuli. Eemistö on totuus, Eemistö on tosi. Stö ei ole pitkevinen dinosaurus Yoshi. Japanista Yamamoto, Afrikasta Toto. Jopet pilotta Sigurina, Toni Alva Noto. Rullalauta ei betoni pitkä, tossu lyhyt pinna. Tosi pitkä lempi, nimi kerkes sulla on lumulina, wow. Stö meni super dum dum. Jotkut eivät taju, jos ei aukene se sam. Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka täällä käskee? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka täällä käskee? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka täällä käskee? Kuka käskee? Mennä pian! Kuka käskee? Kuka käskee? Kuka täällä käskee? Kuka käskee? What does gang mean, bro? It just means gang 2 times in case somebody didn't hear you the first time. Aha! Right. For people with learning disabilities. Yeah, learning disabilities in their ears. Kiitos oikein paljon.